tänään testissä, miten meikäläinen pärjäisi yleisurheilussa. Tänään otetaan 6 eri lajia ja lasketaan pisteet 10 ottelun mukaan. Paikallanne! Valmiit! Hep! Aika jäykältä tuntuu. Juokseminen. 10 ottelussa jokaisen lajin pisteet on suhteutettu kyseisen lajin huipputuloksiin. Maailman ennätyksellä saisi noin 1200 pistettä per laji. Kaikkien lajien pisteet lasketaan yhteen ja isoin pistemäärä voittaa. Maailman ennätys on reilu 9000 pistettä, mikä tarkoittaa keskiarvolta yli 900 pistettä per jokainen laji. Seuraavana meillä olisi vuorossa pituushyppy. Ja tämä ei ole jostain syystä ollut koskaan meikäläisen laji, mutta katsotaan, kuinka pitkälle tänään päästään. Mennään kattoo. 4:40. Sama 4:40 mä sanoisin. Kymmenottelijan täytyy olla profiililtaan erittäin räjähtävä urheilija sekä hyvä juoksemaan. 10 lajista 3 on lyhyen matkan juoksuja ja ainoastaan 1 on kestävyyslaji. Tämän lisäksi hyvä satasen aika korreloi yleensä hyvään pituushypyn sekä muiden hyppylajien tuloksiin. Tässä taulukossa on esitetty ne 10 ottelun eri lajien keskimääräiset pisteet laskettuna 100 parhaasta yhteistuloksesta. Ja täältä huomataan, että kovimmat tulokset on otettu pituushypystä sekä lyhyistä juoksulajeista. Heittolajeissa pisteet on selkeästi huonompia ja kaikkein heikompia suhteessa ne on 1500 juoksulla, mikä on se ainoa kestävyyslaji. Valitettavasti tänään ei ollut minkäänlaista korrelaatiota 100 juoksulla sekä pituushypyllä. Oli kyllä niin paska. Säälittävä. Sitten on 150 ja tää näyttää aika korkealta. Se on Markusta leukaa. Hyvä. Sitten taisi 160 vuoro. Tähän voi olla ihan tyytyväinen, vaikka tulos ei ollut mitenkään erityisen kova. Jos mä olisin halunnut saada samat pisteet kuin siitä 100 juoksusta, niin mun olisi pitänyt hypätä 1:97. Et varmaan jossain ala-asteiden keihäskarkeloissa voisi pärjätä tällä. Ota vähän pidemmän vauhin. Eipä se siitä paljon parane. 31 metriä oli lopullinen tulos. 313 pistettä olisi tosta rykäsestä tullut. Seuraavana olisi vuorossa sitten kuulan työntö. Ja kuulan työntäjät haa tunnetusti niitä kaikkein vahvimpia yleisurheilijoita. Mut siinä myös massa liikuttaa massaa. Massa ei ole tänään kuin 78 kiloa. Kuula painaa niin paljon kuin miesten kuula nyt painaa. Seitsemän 90. 8:80.
Joo, mutta ei se ole se pidempi. Nyt kun ollaan terävin kärki jo saatu urheiltu pois, niin sitten olisi vuorossa 400. Ai että. Tee nyt! 400:lle lähdettiin tiukkaa vauhtia ja niin pitääkin. Tämä on semmoinen matka, mitä pitää alusta asti painaa lähestulkoon kaasupohjassa. Ja kun puhutaan noin minuutin suorituksesta, niin silloin 70% energiatuotannosta tapahtuu anaerobisesti. Ja sen takia ajatellaan, että 400 on vielä sprinttilaji. Eka 100 meni sinne noin 14 sekuntia ja vielä puoliväliin tultaessa ollaan hyvin alle minuutin vauhdissa. Takakaarteessa tuntui vielä, että hyvin paukkui löytyy, joten pystyi vielä kiihdyttämään vauhtia. Joo, ehkä snadisti liian kevyt lähtö, koska pahalta tuntui vasta vikasatan. Mutta toisaalta silloin kun ei tule täydellistä hyytymistä, niin ehkä ne voimat on jaettu ihan hyvin. No, ja ok kuitenkin. 10-ottelun ainoa kestävyyslaji on 1500. Jotkut vois väittää, että 1500 ei ole vielä ihan puhdas kestävyyslaji, vaan enemmänkin tämmöinen hybridi. Kuten aikaisemmin nähtiin, niin 1500 on selkeästi se suhteessa heikoin tulos 10-ottelijoilla. Ja tämä johtuu varmasti siitä, että ne ei halua painottaa 1500 siinä omassa treenaamisessa, koska se voisi mahdollisesti syödä niitä ominaisuuksia, mitä me tarvitaan kaikissa muissa 10-ottelun lajeissa. 10-ottelijoilta vaaditaan kuitenkin hyvää kestävyyttä, koska nämä kisat kestää aina 2 päivää ja jokaisen lajin välissä pitää myös pystyä palautua. Ja se palautuminen tapahtuu aina täysin aerobisesti. Ja sen takia 10-ottelijat varmasti pystyykin vetämään hyvin aikoin 1500 ilman, että siihen käytettäisiin erityisen paljon harjoitteluaikaa. Kun verrataan näitä tuloksia 10-ottelun pisterajoihin, niin nähdään, että juoksu kulkee ihan mukavasti. Se 1500 käytiin Danielin kanssa kokeilemaan muutama viikko takaperin ja sen pääsee kurkkaa tuolta. Heittolait ja pituushyppy olikin sit aivan hakusessa ja niissä ei varmaan pärjäisi missään ala-asteen yleisurheilukarkeloissakaan, mutta hauskaa oli, erityisesti korkeus oli positiivinen yllätys näillä omilla metreillä. Kiitos, että tulitte taas katsomaan ja mennään sitten seuraavassa.